Highwaylle tulee Toko-jaosto ja Pinkille Highwaylle heiluva häntä. Onko säännöt selvät ja joukkueet valmiit? Paikoillanne valmiit nyt! Ja täällä nyt on tasaväkistä, ja lähettäjät juoksua. Nyt on tiukkaa. Molemmilla joukkueilla 2 koiraa ja lähettäjää maalissa. Kuinka käy? Nyt on tiukkaa. Nyt täytyy olla muuten tarkkana, että miten tässä käy. Nyt on niin tasaväkistä, että ehkä hivenen on tuo Toko-jaosto edellä. Kyllä, Toko-jaosto meni ja siellä jäi heiluvan hänen ankkuri jäi tuonne matkan varrelle ja siellä on liikaa houkutuksia Highwaylla. Ei pysty kykeneen tulla nyt maaliin saakka. Ja siihen, no melkein, hyvä. Ja myös